Moro moro, Sixtripack täällä taas. Missä mä oon? No, mä oon uudessa paikassa. Siitä kohta lisää. Mitä mulla on päällä? No, uusi haarniska. Se on kitiini systeemi, ei mitään ihmeellistä, tämä tuntuu olevan niin paljon tarjolla. Tosiaan paikka muuttui. Päätin tehdä sen ulkopuolella kameraa ihan sen takia, että siinä ei mitään ihmeellistä ollut. Siirsin vaan kamat tänne. Tein lautan, joka on tuolla. Taitaa olla. Jep, tuolla. Ja tuolla oli itse asiassa mun mesta. Vähän tuolla pitemmällä, tuolla mutkan takana suurin piirtein. Sieltä ei oikeastaan päässyt kuin yhteen suuntaan järkevästi ja ei ollut mitään järkeviä resursseja lähellä ja ongelmaksi muodostui ensimmäiseksi metalli. Pitkän pähkäilyn jälkeen niin totesin, että täällä olevat nämä rantakivet, tollaset, noin rusehtavat, mitä tuolla näkyy, niin niistä saa suhteellisen hyvin metallia. Ei nyt niin hyvin kuin metallinodesta, mutta kuitenkin, joten päätin, että perustetaan tähän uusi tukikohta jatkoa varten. Mikäköhän hälytys toi oli? Se oli toi kaveri tossa selässä. Aha, sillä on tullut tasoja taas. Taas chargii noin ja safkatkin sillä alkaa olla aika vähis. Mut joo, perustetaan tähän sellainen pienimuotoinen tukikohta, josta voidaan sitten ruveta saalistamaan dinoja, joita me tahotaan. Tää on suhteellisen turvallinen paikka. Täällä ei oikeastaan ole kuin tämä suunta, mikä pitää puolustaa. Ja mä oon vähän tonne käppäily kattomaan. En oo hirveän pitkälle uskaltanut mennä. Ensi töikseen täytyy oikeasti tehdä pieni peruskoti tohon. Ja sitten saalistaa jonkinasteinen dino, joka osaa taistella. Sen mä myös huomasin tossa, että täällä puu on aika harvassa, tai siis sanotaan näin, että kiveä on parempi, fiksumpi käyttää. Sitä on meinaa niin paljon, että lukunottamatta tätä alkusysteemiä, jossa mä voin korjata mun kamoja ja rakentaa uusia, niin mä teen kivestä seuraavan kämppäni. Tuskin tulee mikään iso olemaan, mutta onpahan jonkinmoinen. Mutta ei tässä sen kummempaa. Mä pistän alkutekijät tässä kameran ulkopuolella käyntiin ja katsotaan, mitä ötökkää lähdetään metsästämään ja palaillaan sitten. No niin, tässä on nyt aika paljon aikaa vierähtänyt ja paljon kamoja on saanut aikaiseksi ja niin kuin näkyy, niin kivistä rakennettu pieni hässäkkä tuolla ylhäällä. Laitoin siihen tällaiset rappuset, että pääsee paremmin täältä biitsiltä tänne mukavalle terassille. Ihan perus. Ei juuri mitään ihmeellistä vielä toistaiseksi täällä. Täällä sisällä ole. Tuolla ne, kunhan nyt suojaa ja täältä pääsee vielä ylös, jonne voi vaikka sitten mahdollisten lentotyyppien, jos täällä sellaisia on, niin sellaisten kanssa laskeutuu. Mutta, ei siis mitään ihmeellistä, kunhan nyt on jonkinnäköinen suojapaikka minne tulla. Nyt olisi sitten pienimuotoinen metallin metsästys oli menossa. Sitä saa onneksi tosta vähän. Sitten niin. Mulla on vielä ne täällä pihalla. Eli sinne paistumaan sitten. Mä taas noinkin sinne. Tosta on 5. Noin. Alright. Tosta tonne varastoon. Miksiköhän mulla on toi jos? No, en muista, mitä tänne tarvii, mutta täällä on vielä aika paljon jäljellä materiaalia. Mä ajattelin myös sellaista, että vois rakentaa kivistä jonkinasteisen
kesytysansan vaikka noista tonne tonne rannan tuntumaan ja yrittäisi saada sellaisen ravun houkuteltua sellaiseen. Se voi kyllä olla viimeinen yritys, mutta se vie sen verran paljon aikaa, että sitä mä en nyt vielä rupea tekemään, että mä varmaan teen sen jossain vaiheessa ilman kuvaamista valmiiksi ja katsotaan sitten yhdessä, että minkälaista saadaan aikaiseksi. Nyt olisi tosiaan tarkoitus lähteä etsimään jonkinasteinen kaveri, joka osaisi tapellakin. Mä vaan nyt oikeastaan tiedä, mistä suunnasta sitä lähtäisi etsimään. Varmaan Stekonkaan joutuu menemään silläkin varjolla, että se ei välttämättä selviä siitä reissusta, mutta ei hirveästi vaihtoehtoja, koska täällä on sen verran vaarallista. Aha, tuolla on jo. Mitäs tuolla on? Levelin 4 raptori. Ei oikeastaan. Ei. Mä en oo kovin ison levelin tyyppejä täällä nähnyt, jostain syystä niitä ei vaan tunnu olevan. En tiedä miksi. Ehkä tää on tosiaan aloittelijoitten mestaa. Että kun tää stamina menee nopeasti ja tää on niin hidas. Tai no okei, no pitää mut hengissä ees jotenkin. Mä voisin mennä tonne ylös katsomaan, mikä siellä on meininki. Ja mä otan teidät sitten takaisin, jos me löydän jotain mielenkiintoista. Teemme liian tylsäksi. Noni, tossa olisi just sellainen, mitä mä etin, jos mä saan sen tähtäimen. Minne se meni? Tuolla. Ei vieläkään. Nyt liikkuu niin kovasti, että tossa. Level 92 karno. Toivon mukaan sinne ei tule mitään muuta. Nyt täytyy vaan vauhilla ottaa tosta toi ja toivoo, että me saadaan se. Pum. Siellä on. Jep. Hei hei. Äläs lähde minne. Noin. Ja huti. Tämähän se on kiva. Joo. Pysyis paikallas nyt. Noin. Ei ihme, että mä en löytänyt mitään oikeasti ison levelin tyyppejä, koska mulla oli jostain syystä mennyt vahingossa säädöissä noin minimiin tuo vaikeustaso, joten no, nää oli auttamatta kaikki 2-20 levelisi. Mä laitoin sen nyt takaisin siihen, missä se pitää olla kiinni. Johan alkoi saman tien löytymään oikeanlaisia. Tällä meidän pitäisi päästä huomattavasti enemmän etenemään, jos meiltä riittää. Vähän ihmetyttää, tai itse asiassa ahdistaa se ajatus, että en voi ampua päähän Näitä voi tarvii vähän enemmän ja ei minkäännäköistä teiniä mestaa. Jahas, lähti karkuun. Onneksi tässä on vettä ihan lähellä. Tulepas takaisin. Tule. Älä mene sinne nyt kuolemaan oikeasti. Tää on yksi typerimmistä mekaniikoista ikinä. Mä en pääse sitä tuolta hakemaan millään. Hei, palaa. Sinne meni. Ai että, mua oikeesti niin ärsyttää toi typerä poisjuoksemismekaniikka. Ei mitään järkeä tässä pelissä. Täytyy ilmeisesti laittaa jonkinasteen modi. Mä tiedän, että joku modi poistaa Mut miten mä sen nyt tuolta haen? En mitenkään. 82 nuolta jäljellä ja pari skorpioonia tuolla. Hohojaa. No katsotaan, jos se löytyisi tuolta. Katsotaan, onko siellä myös. Ai, nyt saa. Ui. Onko täällä mitään muita vaarallisia? Öpioit. Mä pääsen aika lujaa vetämään karkuu kyllä, mutta jos täältä tulee jotain ravakereja tai muita vastaavia, niin se on sitten mun tarun loppu välittömästi. Katsotaan nyt, mitä täällä on. Tosta se juoksi. Mä en usko, että mä saan sitä enää kiinni. Riippuen tietysti, miten pitkällä se meni. Tuolla se on. Lähtikö siltä taju? Se voi. Ei. Jei. Hehe.
Se lähtee tuonne. Noin. Jes, jes, jes. Et sä pääse multa karkuun. Toivon mukaan kukaan ei vaan saa muakin. Noni, siinä ensimmäinen. Ja mä oon osunut näköjään sitäkin. Ai, heppa, pysy siinä. Mä en halua oikeesti nyt tapella noit vastaan, mä haluan täältä sen mun heppulin, joka ilmeisesti veti itsensä jyrkänteeltä alas. Joo. Tää ei oo enää niin helppoa kuin ennen. No, mene nyt. Okei. Voi että mä sanon. Jotenkin musta tuntuu, että se veti tonne. Joo. Semmosta. Eli hyvän levelin karno ei saatu. Lähetäs katsomaan, jos saatais jotain muuta. Onko se tuolla? Se voi olla, että se on tuolla. 92, jos se on, niin se on aika varmasti toi. Joo, se. Eli mä menin vaan väärään paikkaan. Täällä on edelleen näitä saamareita. Eikä osu. Täällä on näitä skorpioneja vähän liikaa. Pääsen mitenkään sinne lähelle taas. Pitää kiertää se täältä kautta ja toivoa, ettei täältä tuu ketään. No niin. Ei hitsi, osu nyt. No niin. Oh yeah. Yes. Nyt mun pitäis vaan saada suojeltua sit. Niinku tollasilta. Heitetään tolle noin ja tolle noin. Jos mä vaikka saisin kaikki. Peri meni, thank you. Tuolla on vielä tollanen, älä tuu tänne ole kiltti. Tuolla on tollanen, mä oon ihan ympäröity näillä. Oh. Mä uskon, että tässä käy kyllä huonosti. Noin, nää hyökkää täältä. Oh no. Tota mä en halua, mutta... Noni, kato. Laitetaas täältä. Laitetaas sekin. Tää skorpioni armei. Tätä mä en tiedä, saanko mä tätä täältä, kun... Tuntuu, ettei tää... Nyt syö mitään. Ja. Ah, nyt se söi. Noin. Yeah. Hyvä. Noin. Meillä on skorpioni armeija. Älä ala mulle. Tää alko. Aika hyvin tää setti. Nyt vaan täytyy toivoa, että mä saan ton ja meillä on homma aika puen. No mitäs, mä en muista millä noin laitettiin. Neutral. Miks toikin neutraaliksi? Jes, hyvä. Ja mulla on aika paljon nuoliikin jäljellä.
Täällä on tää yksi vielä. Minkä levelin se on? Pitäisikö mun ottaa sekin? 28. Nää mulla ei riitä ruokaa. Täällä on enää 4 ja... No kyllä mun itse asiassa riittää. Tules tänne. Noniin, se voi olla kyllä, että sut syödään ihan just. No. No, kato. Tämähän menee suhteellisen hienosti. Mitkäs levelit se on? 29, 17. Yksinään ei sinällään tee kyllä yhtään mitään noilla, mutta sanoisin, että 3 kappaletta tollasta, niin... Ei. Pitäis olla mitään ongelma. Tasokin tullu ja stamina tattelin ottaa 200. Nyt voisin sanoa, että tän jälkeen, jos mä onnistun tän viemään vielä kotiin ehjänä, niin... Aha, sieltä tuli se. Niin meillä on ihan erilaiset mahdollisuudet selviytyä täällä mestassa. Nää on kaikki nyt täällä suojelemassa ja voi pojat, mä en oo vähän aikaa ollut näin tyytyväinen. Juomavesi loppuu nyt pahasti, mutta se pitäisi riittää. Mulla on tossa vähän. Pelottaa vaan, että tänne tulee ravakeri. Ne on aika kovia, että ne jos tota... Mun laittaa teidät kuitenkin. Attack. No niin. Attack my target. Jes, 137, sit menti. No niin. Hyvä. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Lähetäs kotiin. Noni, täällä ollaan Ukon kanssa. Satula on tehty. Sitten täällä on myös YKK, 3 skorpionia, jotka sain kyhmy ja kasa. Vähän leveleitä ottanut tälle kaifarille, mutta en niin paljon. Tää on suhteellisen hyvässä kunnossa. Täytyisi vaan saada enemmän. Vähän reilu 2 000 on nyt healthi. Stamina 690, peitti 510, suht koht riittävä. Melee damage 400 ja movement 511. Kulkee ihan kivasti. Voisi ehkä vähän laittaa lisää boostia. Mutta joka tapauksessa uskallan paremmin liikkua nyt tämän kanssa. Nyt vaan pitäisi saada reilusti leveleitä. Katsotaas noin voi olla aika paho. Steko, no niin. Usko, että on. Jaha, siellä on tappelu. Ai, mennä syömään tää. Noin. Yeah. Tule sit tänne vaan. Syön sut. Tässä oleks mä... Noni, sitten tuli kakka. Ja vähän kitiiniä tosta. No. Mikäs levelin toi on? Tässä vähän tarvitaan... Joho, kevyesti. Kevyesti sämmätän tänne vaan ja antaa paukkuun. Ei nää voi oikein... Se oli hyvä. Noin, ja otetaan tosta vielä 500 ton melee damagea. Lihoa kyllä pitäis vähän tiputella. Nyt perus, noin muut saa mädäntyä, niin saadaan taas skorpionille ruokaa. Ja muutenkin mätäliha on aina hyödyllistä nuolia ja muita varten. Ton voisi ottaa itelleen noi tollaset tuolta valmiiksi.
No niin. Mitäs meillä sitten on? Hetkinen. Se on mulla se level. Käväs vielä matsaamassa ton kanssa tuolla. Mä luulen, että tässä oli se Karno, mutta se tässä vissi delata. Okei. Selvä. No. Tää on ihan... Katsotaas, minkä levelin saa. Okei. Katsotaas, saaks mä sua. Aika kovat lyönnit. No niin. Pitäis päästä taakse. No niin. Nyt! Sä et taas työntää mulla pois. Annas tulla. Tule. Et sä voi minkään, kun pura saa kankusta. Antaudu. Ei onnistu. Aha, nyt sä sen sait. Ei käy. Kastas vähän kauemmas pikkaseksi aikaa ja kerätään energiaa. Kerätään energiaa tähän ja... No niin, taas voidaan lähteä. Noin ja kiinni. Helkutusti hit point se. Nyt se meinaa lähteä karkuun. Ei mihinkään, mä oon syys. No. Ihan viitta vailla valmis. Nohoho. Palkki on jo minun. Alright. Voisin sanoa, että aika kova. Kuka siellä ilveilee mulle? Noit on kyllä lauma, että ei ehkä voi viittis mennä sinne. No. Tasojakin tuli. Yksi. Se on parempi kuin ei mitään. Okei. Hyvä sutkii sen tohon, niin sä tulit sille. Kiitos. No. Thank you very many. Tonta ei jättää nyt vaan uhaa toistaiseksi. Onko tässä... Älä tuu tänne. No niin, älä tuu tänne. No. Sitten voidaan jättää siihen suojelemaan. Selvä homma. Voisin melkein sanoa, että saatiin suhteellisen hyvin aikaiseksi kaiken näköistä ja loppuun kohti parani vähän meininki. Nyt meillä on tosi hyvä pohja alkaa tästä oikeasti rakentamaan mukavaa tukikohtaa. Seuraavaksi varmaan täytyy vetää tuohon muurit ja portti, ettei tänne tule liikaa öpiöitä. Ja valmistautuu Ironin etsintään, koska sitä alkaa menemään nyt aika paljon enemmän, mitä normaalisti on nyt mennyt. Ei riitä pelkästään korjauksiin, vaan oikeasti pitää hankkia sitä satoja, että saadaan rakennettua noita uusia juttuja ja tarpeellisia tavaroita. Ankylosaurus olisi varmaan hyvä löytää, mutta myös oikeita metallinudeja. Katsotaan nyt, mitä keksitään, mutta... Näihin voisi päättää tämän ja kiva, että olitte täällä kanssani seikkailemassa ja toivottavasti tulette myös seuraavalla kerralla. Peukkuu voi jättää, jos siltä tuntuu. Nähdään.
Anna pysyy. Anna pysyy.